Hienoa. Tervetuloa takaisin. Ota nyt esille toinen valkoinen paperi tai käännä vihosta. Uusi sivu ja ota tota kyniä. Mahdollisesti muutama värikynä, jos haluat, tai sitten yksi kynä. Ihan mitä, mikä tuntuu sinusta hyvältä. Ja sulla on todennäköisesti nyt tämä sun oma tavoitetila, mistä sä kirjoitit vähän aikaa sitten paperille, niin Elävänä ja konkreettisena mielessä. Ja lähen mukaan tähän meidän harjoitukseen tai leikkiin sillä tavalla, että anna itsellesi lupa tuntea ja kokea sen mahdollisimman elävästi ja konkreettisesti. Se sun tavoitetila niin kuin se olisi jo totta. Aisti kehossa, ajatuksissa, mielessä. Kaikki se, mitä sä äsken kirjoitit paperille ja piirrä tänne oikeeseen yläkulmaan aurinko sen sun oman tavoitetilan symboliksi. Halutessasi sä voit myös piirtää siihen vielä ehkä sen mahdollisen ajan tai jotakin muita symboleita. Ja piirrä sen jälkeen tänne paperin alakulmaan nykytila. Ikään kuin nykytilan viiva. Ja kuvittele sitten, että me eletään jo tätä auringon tilaa, tätä tavoitetilaa. Ja sä voit täältä omasta tavoitetilasta käsin ikään kuin katsella jo menneeseen aikaan. Kaikkea sitä, mitä sä oot tehnyt, millaisen matkaan sä oot jo kulkenut päästessäsi ja ollaksesi tässä hetkessä. Ja piirrä sitten portaat, nämä on unelmien portaat, jotka johdattaa sua kohti sitä sun oman näköistä, onnellista, tyytyväistä elämää. Sä voit tehdä halutessasi millaiset portaat tahansa. Ja jos sä katot sieltä, täältä auringon tilasta, täältä tavoitetilasta, niin tänne kauas, mahdollisimman kauas tänne alas, ensimmäisille askelmille. Ja katoit, millaisia asioita sä itse asiassa olet jo tehnyt. Millaisia asioita sä olet jo saavuttanut? Mitkä on johdattaneet sut nyt tähän päivään ja tähän hetkeen, missä me nyt ollaan? Kuuntelet millaisia voimavaroja sulla itse asiassa jo nyt on, jotka mahdollistaa sen, että sä istut siinä tekemässä tätä harjoitusta. Mitkä asiat mahdollistaa sen, että sulla on uskoa, toivoa ja luottamusta, että jossain vaiheessa tämä auringon ihana tavoitetila on mahdollinen. Ja kuvittele, että sä syvennyt tähän, tähän konkreettiseen oman näköiseen elämään. Ja katsele sieltä käsin tätä päivää, ja mieti, että millaisia valintoja, millaisia pieniä askeleita sä otit, jotka mahdollisti sen, että sun oli mahdollista nousta seuraavalle portaalle. Mitkä asiat vei sua vähän lähemmäksi sitä sun omaa, oman näköistä elämää ja sitä tavoitetilaa? Joskus tai itse asiassa aika usein on niin, että me ei huomata sitä, että miten pienet muutokset tai pienet valinnat onkin aika merkityksellisiä. Ja kun sä katselet ikään kuin taaksepäin siitä sun omasta tavoitetilasta, niin huomioi, että mitkä on sellaisia pieniä, näennäisen ehkä mitattömiäkin muutoksia, joita sä oot tehnyt sun omassa elämässä – ja jotka sitten kuitenkin on voineet olla ihan ratkaisevan tärkeitä. Tai millaisia sellaisia valintoja sä oot itse asiassa jo tehnyt. Ja kysy sitten itseltäsi ikään kuin edelleen siellä ö, tavoitetilassa, että keneltä kaikilta sä pyysit matkan varrella apua. Keneltä kaikilta sä sait apua tai mitkä kaikki asiat auttoi sua? Mitkä, mitkä oli niitä kaikista tärkeimpiä, jotka auttoi sua silloin, kun, kun oli kaikista vaikeinta? Mitkä oli jollain muulla tavalla merkityksellisiä hetkiä? Voi olla, että tuossa portaikossa on sellaisia Ikään kuin käännekohtia tai merkityksellisiä ajajaksoja, jotka nyt kun sä katot sieltä sun omasta tavoitetilasta käsin, niin nousee esille. Ja halutessa sä voit tuohon portaikkoon niitä merkitä jollain omalla symbolilla tai miten tahansa haluat. Ja mieti, että ketä kaikkia ihmisiä sä voit kiittää tästä auringosta, mikä sulla on täällä nyt olemassa. Onko jotain erityisiä tapoja, millä tavalla sä palkitsit itseä tässä matkan varrella? Onko ehkä jotain sellaista, mitä sä voisit palkita jo nyt? Pelkästään siitä tai jo siitä, että sä oot tässä, tässä hetkessä – missä sä oot tänä päivänä. Ja jos se on sulle luontevaa, niin voi olla, että sä haluat myös tänne portaisiin kuvata jollain tavalla jotain ihan konkreettisia sellaisia muutoksia, mitä sä ajattelet, että täällä tapahtuu. Ja käytä tähän niin paljon aikaa, kun susta itsestä tuntuu hyvältä. Ja sit kun sä oot valmis, niin sä voit laittaa sekä tämän paperin että sitten ton kirjeen, jonka sä äsken kirjoitit talteen. Ja sitten on ehkä hyväkin palata niihin aina ajoittain ja huomata, että mitä kaikkea on tehty ja millä kaikilla eri tavoilla sä oot lähempänä sitä sun omaa tavoitetilaa. Hyvää matkaa!